No niin, se on sit pannolle kuule ja vittu portsarit lakkoon. Aron face silmä tikkuna pistelee rollossa keskellä keskusta hihittelee itsekseen. Nyt on porteissa kiellot, vaikka et oo käynytkään sisällä, on aina portsareilla tietoa. Semmosta mitä sit enää itekään tiedosta. Onko tiedossa, että se on vitun kieroa? Mitä vittua mi on mennyt tekemään? En ois päässy lähelle, pitää lähteä menemään. Onko tuo nyt sitä, mitä te haette? Jos se heitä kepi, niin itesi haet sen. Tämä poika ei kato enempää kattele, silti mie jaksa heittää pihi vielä lapselle. Vaan suoran paistin pannu nimi selkään. Naama vasten rauta joka ikisellään, joka on tullut mulle joskus inisemään. Jätetään teät sinne vittu tirisemään. Etusormi eteen, peukalo ylös. Viesti saapuu perille jokaisen kuppilan. Etusormi eteen, sähkö ikkunat auki. Baby ikkunat auki, baby ikkunat auki. Nyt räiskitään kun valot siellä sammuu. Räimitään niin että henkisesti sattuu. Joten sähkö ikkunat auki, baby ikkunat auki. Baby ikkunat auki, suoraan kohti pau pau. Tämä säkeistö on sulle vittumainen jätkä, jonka naamataulu meikäläistä lukkee. Jopa kerrassani loistavasti, että et ees huomannut pilisi nilikkaani kössee. Ja sitten hommat levis käsiin, siellä tämä räppi soi, työpaikkas lähti. Miltä tuntuu, kun siekin sai kenkää? Kaikki tuntee apinan, apina ei ketään. No miten nytten suu pannaan? Enkö se ollutkaan mie joka narkkaa? Siis sä menit niitä pikkupillereitä haslaan. Sillekin on nimi ja se on karmaa. Etusormi eteen, peukalo ylös. Viesti saapuu perille jokaisen kuppilan. Etusormi eteen, sähkö ikkunat auki. Baby ikkunat auki, baby ikkunat auki. Nyt räiskitään kun valot siellä sammuu. Räimitään niin että henkisesti sattuu. Joten sähkö ikkunat auki, baby ikkunat auki. Baby ikkunat auki, suoraan kohti pau pau. Levy julkaisu, keikkakin mani huti. Tästä lähtee meikä viimeinen kuti. Hyvä että teki lani ehi juua. Yleisö taklukaa, portsarit juuaa. Niinpä tietenkin taas sitä mentiinkö. Julkaisu keikan jälkeen pihalle kenkiin. Etusormi eten, peukalo ylös. No nehän tietenkin jää henkiin. 5,5 vuotta top 10. Silti pitää olla niin tympiä. Kaikki kone on tuommosia kyrpiä. Eipä auta pureskella niitä kynsiä. Vaan etusormi eteen, peukalo ylös. Viesti saapu perille jokaisen kuttilaan. Etusormi eteen, sähkö ikkunat auki. Baby ikkunat auki, baby ikkunat auki. Nyt reskitään kun palot siellä sammuu. Räämitään niin että ikisesti sattuu. Joten sähkö ikkunat auki, baby ikkunat auki. Baby ikkunat auki, suoraan kohti. Etusormi eteen, peukalo ylös. Viesti saapu perille jokaisen kuttilaan. Etusormi eteen, sähkö ikkunat auki. Baby ikkunat auki, baby ikkunat auki. Nyt reskitään kun palot siellä sammuu. Rämmitään niin, että henkisesti sattu, jotta sähkö ikkuna auki. Päivi ikkuna auki, päivi ikkuna auki. Suoraan kohti pau pau! Noniin, taas tuo perkele peltinaama tuli tuonne sisään. Ja sillä nyt te yritti raahata tätäkin vitu alaikäisten sisälle. Niin sovitaan ainakin sillä lailla, että se yritti raahata sitä sisälle. Että tota, se kyllä pelätti puhelimessa siinä sen verran, että en ties tota, minkälainen suhde sillä on tähän alaikäiseen, mutta tota, että kuitenkin niin. No kautta se kuitenkin perkele vittu ton keikan jälkeen, niin ei tarvitse katsoa se vittu pälistelyä ja pällistelyä perkele, mulla alkaa vitu